Well, good evening to you. Hyvää iltaa kaikille. Well, we are looking at the Gospel of John. Me katsomme Johanneksen evankeliumia. And we are looking now tonight into chapter 2. Last night we were looking at chapter 1. Ja nyt katsomme lukua 2. Eilen illalla olimme luvussa 1. And the first 3 chapters of John's Gospel are chapters that are not described in the other gospels. Kolme ensimmäistä Johanneksen evankeliumin lukua, niitä ei kuvata muissa evankeliumeissa. In fact, much of the material in John's gospel is completely unique. Itse asiassa suurin osa tästä Johanneksen evankeliumin sisällöstä, se on ainutlaatuista. In chapter 3 verse 24, ja luvussa 3 jakeessa 24, it tells us there that John the Baptist had not yet been put into prison. Siellä meille kerrotaan, että Johannes Kastaja ei ollut vielä laitettu vankeuteen. And the Gospel of Mark tells us, ja Markuksen evankeliumi puolestaan kertoo meille, that Jesus only began to preach in Galilee after John was put into prison. Että Jeesus alkoi julistamaan Galileassa vasta sen jälkeen, kun Johannes Kastaja oli laitettu vankeuteen. So chapter 1, 2, 3 and probably 4 all come before the ministry of Jesus began in its fullness. Joten luvut 1-4, kaikissa niissä on Jeesuksesta ennen kuin hänen julistustyönsä tuli kaikkeen täyteyteensä. So we are looking at the first things Jesus did. Me siis katsomme nyt ensimmäisiä asioita, mitä Jeesus teki. And the first things he said. Ja myös ensimmäisiä asioita, joita hän sanoi. In his teaching. Hänen opetuksessaan. And of course that is especially important in chapter 3. Ja tämä on tietysti erityisen tärkeä luvussa 3. But tonight we come to the first miracle that Jesus did. Mutta tänään tulemme ensimmäiseen ihmeeseen, jonka Jeesus teki. And so in the context of these chapters being before the ministry in Galilee, this is the very first miracle Jesus did. Ja nyt sitten siinä kontekstissa, että tämä on ensimmäinen asia, mitä Jeesus teki siellä Galileassa, tämä oli niin kuin ennen näitä asioita. Let's read from chapter 2 verse 1 down to verse 11. Ja luetaan luvusta 2 jakeesta 1 jakeeseen 11. Ja kolmantena päivänä oli häät Galilean Kaanassa, ja Jeesuksen äiti oli siellä. Ja myös Jeesus ja hänen opetuslapsensa olivat kutsutut häihin. Ja kun viini loppui, sanoi Jeesuksen äiti hänelle, heillä ei ole viiniä. Jeesus sanoi hänelle, mitä sinä tahdot minusta, vaimo? Minun aikani ei ole vielä tullut. Hänen äitinsä sanoi palvelijoille, mitä hän teille sanoo, se tehkää. Niin oli siinä juutalaisten puhdistamistavan mukaan 6 kivistä vesiastiaa, kukin 2 tai 3 mitan vetoinen. Jeesus sanoi heille, täyttäkää astiat vedellä, ja he täyttivät ne reunoja myöten. Ja hän sanoi heille, ammentakaa nyt ja viekää edeskäyvälle, ja he veivät. Mutta kun edeskäypä maistoi vettä, joka oli muuttunut viiniksi eikä tiennyt, mistä se oli tullut, mutta palvelijat, jotka veden olivat ammentaneet, tiesivät sen, kutsui edeskäypä yljän, ja sanoi hänelle, jokainen panee ensin esille hyvän viinin ja sitten kun juopuvat huonomman, sinä olet säästänyt hyvän viinin tähän asti. Tämän ensimmäisen tunnustekonsa Jeesus teki Galilean Kaanassa ja ilmoitti kirkkautensa ja hänen opetuslapsensa uskoivat häneen. Amen. Now, as I've said, this is the first miracle Jesus did. Ja niin kuin sanoin, tämä oli ensimmäinen ihme, jonka Jeesus teki. And the very first thing that strikes us is that his ministry began at a wedding. Ja se ensimmäinen asia, joka iskee meihin, on se, että hän aloitti siellä häissä. Now that is very important. Tämä on hyvin tärkeää. Because his ministry will end at a wedding. Koska hänen palvelutyönsä tulee myös loppumaan häihin. So the beginning and the ending of his ministry are a wedding. Joten hänen palvelutyönsä alku ja loppu ovat häät. Jesus himself said on one occasion that the gospel was like an invitation to a wedding. Jeesus sanoi yhdessä tilanteessa, että evankeliumi on kuin kutsu häihin. So you are invited. Joten sinut on kutsuttu. And you're invited to be the bride. Ja sinut on kutsuttu olemaan morsian. The bride of Christ. Kristuksen morsian. And there in verse 2 you notice that
Although the name of the bride and the bridegroom are not mentioned. Ja tässä huomataan vaikkakaan tämän morsiammin ja sulhasen nimiä ei ole mainittu. You read that Jesus and his disciples were invited. Tiedetään että Jeesus opetuslapsineen oli kutsuttu. Now this is very very important. Tämä on hyvin hyvin tärkeää. Because everything that Jesus says is in the context of love. Sillä kaikki se mitä Jeesus sanoo, se on tässä rakkauden kontekstissa. You know that we read in the chapter 1 that the law came through Moses. Luemme ensimmäisessä luvussa että laki tuli Mooseksen kautta. But grace and truth came through Jesus Christ. Mutta armo ja totuus tuli Jeesuksen Kristuksen kautta. There is no doubt that although Jesus Christ is a preacher of righteousness. Ei ole epäilystäkään että vaikka Jeesus on vanhurskauden julistaja. He is not a preacher of law. Hän ei ole lain julistaja. He is a preacher of love and grace. Hän on rakkauden ja armon julistaja. And we'll see that as we go through the gospel. Ja me huomaamme tämän mennessämme eteenpäin evankeliumeita. And so we have something here that is in this chapter. Ja tässä on nyt jotakin tässä luvussa. It is the voice of the bridegroom. Tässä on sulhasen ääni. And that is a phrase that is used in chapter 3. Ja tätä fraasia käytetään luvussa 3. When John Baptist is talking about Jesus. Kun Johannes Kastaja puhuu Jeesuksesta. In verse 29. You can read verse 29. Luku 3 ja jae 29, jolla on morsian, se on ylkä. Mutta Yljän ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti Yljän äänestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. And so we have this phrase, the voice of the bridegroom. Ja tässä on nyt tämä fraasi, Yljän ääni. And in everything that Christ says to you, kaikki se mitä Kristus sanoo sinulle, it is the voice of the bridegroom. Se on sulhasen ääni. Now I once asked my wife to marry me. Kerran kysyin vaimoltani että menisitkö naimisiin kanssani. It's a day I can't forget. On päivä jota en unohda. It was 35 years ago. Siitä on 35 vuotta. And we were attending a conference in London. Ja me olimme mukana konferenssissa Lontoossa. It was attended by Germans and English. Ja siellä oli läsnä saksalaisia ja englantilaisia. And I was the translator. Ja minä olin tulkkaaja. I was translating into German. Minä tulkkasin saksaan, englannista saksaan. And I had met this lovely girl. We did this conference 3 years running. Olin tavannut tämän ihanan tytön ja olimme pitäneet tätä konferenssia kolmesti jo peräkkäin. I had met this girl and so I was walking her home every night. Ja olin tavannut tämän tytön ja kulin hänen kanssaan sinne hänen kotiinsa. And the walk got longer and longer. Ja niin tämä kävelymatka tuli pidemmäksi ja pidemmäksi. I took her on different routes every night. Vein häntä kotiin aina erilaisia teitä. I wanted that walk to be as long as possible. Halusin että tuo matka kestää niin pitkään kuin mahdollista. And one night we sat on a bench. Yhtenä iltana istuimme penkillä. And I just wanted to bring up the subject, would you marry me? Ja halusin nyt sitten päästä tähän aiheeseen, että menisitkö kanssani naimisiin. No, that's not easy to do. Ei, sitä on helppo tehdä. You know, you don't, how do you raise that subject? No, miten sä nyt pääset tähän aiheeseen? You know, if I said, please give me a glass of water. Jos pyytäisin, saisinko lasin vettä? That's easy. Se on helppoa. I want a cup of tea, I know. Mukillinen teetä, se on helppoa. But when I asked her, will you marry me? Mutta kun minä kysyin, että menisitkö kanssani naimisiin. My heart was beating twice as fast as normal. Minun sydämeni löi 2 kertaa nopeammin kuin tavallisesti. And I was concentrating on her answer. Ja keskityin hänen vastaukseensa. And I was waiting it's a nervous moment for a man. You ladies should be. Odotin ja tämä on hei hermostuttava hetki miehille. You should have sympathy with the poor man. Naiset, teillä pitäisi olla vähän sympatiaa miesparkojen kanssa. And at last I asked. Ja lopulta kysyin häneltä. And I waited for the answer. Ja odotin vastausta. Actually, I had to wait 6 months for the answer. Itse asiassa mun täytyy odottaa 1.5 vuotta vastausta. She said, "I'll tell you later." Hän sanoi, että kerron sinulle myöhemmin. That's a woman's privilege. Se on naisen etuoikeus. It was 6 months later. Ja 1.5 vuotta myöhemmin. When I'd finished asking her, kun olin kysynyt häneltä. We looked around us. Katselimme ympärillemme. We were in a graveyard. Ja olimme hautausmaalla. Don't do that. Älä tee tätä samaa. Anyway, it could only get better from that moment. No, suunta oli vain parempaa tämän jälkeen.
But you see, Jesus Christ comes to you tonight. Mutta Jeesus Kristus tulee luoksesi tänä iltana. As a bridegroom. Hän tulee sulhasena. He's not coming with a religious proposal. Ei hän tule uskonnollisine ehdotuksineen. I don't think Jesus is nervous. En usko, että Jeesusta hermostuttaa. But when you answer him. Mutta kun sinä vastaat hänelle. He is so glad when you say yes. Hän on niin iloinen, kun sinä vastaat hänelle kyllä. He is waiting for every human being to say yes to him. Hän odottaa, että jokainen ihminen sanoisi kyllä hänelle. And you can say no. Ja sinä voit myös sanoa ei. If you say no. Jos sinä sanot ei. You may say I'm happy to visit you on Sunday mornings. Jos sanot hänelle, että mä oon onnellinen, kun mä voin vierailla sinua sunnuntai-aamuisin. Imagine if my wife said to me, I'll sit next to you in church, but I don't want to marry you. Ajattele, jos vaimoni sanoisi mulle, että voin istua sun vieressä seurakunnassa, mutta en halua mennä naimisiin. You see, Jesus wants you. Huomaathan, Jeesus haluaa sinut. When I ask my wife, will you marry me? Kun minä kysyn vaimoltani, haluatko mennä kanssani naimisiin? I was saying, will you give yourself to me? Samalla sanoin, että annatko itsesi minulle? It's an act of faith to marry somebody. Se on uskon askel mennä naimisiin jonkun kanssa. God loves you. Jumala rakastaa sinua. God wants you. Ja Jumala haluaa sinut. He doesn't just want your Sunday mornings. Ei hän halua vain sinun sunnuntai-aamujasi, sinun rahojasi. He wants you. Hän haluaa sinut. And if we say yes. Ja jos me vastaamme hänelle kyllä. We will discover that his plan is an eternal plan for his bride. Tulemme huomaamaan, että hänen suunnitelmansa on iankaikkinen suunnitelma morsianta varten. The Bible reveals only part of the plan. Raamattu valaisee meille vain osan tästä suunnitelmasta. But it is an eternity of bliss. Mutta on kyse tästä iankaikkisesta kirkkaudesta. So this is where the ministry begins. Tässä siis tämä palvelutehtävä alkaa. The second thing that strikes me in this chapter. Toinen asia, mikä koskettaa minua tässä luvussa. Is his relationship with his mother. Hänen suhteensa omaan äitiinsä. It's quite startling. It surprises you. Se yllättää tämä suhde. It says they ran out of wine. Tässä kerrotaan, että viini loppui. And the mother of Jesus said to him, they have no wine. Ja Jeesuksen äiti sanoi hänelle, että heillä ei ole viiniä. Now he had done no miracles till this time. Ei hän ollut tähän mennessä tehnyt yhtään ihmettä. But when his mother said this, mutta kun hänen äitinsä sanoi tämän, his answer was very surprising. Hänen vastauksensa oli erityisen yllättävä. He said, "Woman, what does your concern have to do with me?" Hän sanoi, nainen, mitä sinä tahdot minusta? My hour has not yet come. Minun aikani ei ole vielä tullut. And I notice here that he shows to us that his mother must recognize Jesus as Lord. Ja nyt hän sanoi tämän, jotta huomattaisi, että hänen äitinsä täytyy huomata Jeesus Herrana. The mother of Jesus is not the Lord of Jesus. Jeesuksen äiti ei ole Jeesuksen Herra. And he says to her, woman. Ja niin hän sanoo hänelle, nainen. That's quite a strong word. Se on aika voimakas sana. He didn't say mother. Ei hän sanonut äiti. Because Jesus Christ speaks to every person. Sillä Jeesus Kristus puhuu jokaiselle henkilölle. Now in the Gospel of John, Johanneksen evankeliumissa, there are four occasions when Jesus says woman. On neljä tilannetta, jossa Jeesus sanoo nainen. It's here in chapter 2. Tässä luvussa 2. Chapter 4. Luvussa 4. Chapter 8. Luvussa 8. And chapter 19. Ja luvussa 19. In these four occasions, näissä neljässä tilanteessa, he redeems the woman. Hän vapauttaa naisen. As his relationship with womanhood, as man to woman. Ja tämän suhteen, miehen ja naisen välisen suhteen, tai naiseuden. In the Garden of Eden, Edenin puutarhassa, man obeyed the woman. Mies totteli naista. He used it as an excuse. Mies piti häntä tekosyynä. So that when
what he had done wrong was revealed. Ja sen jälkeen, kun se mitä mies oli tehnyt väärin, kun se tuli ilmeiseksi. He could blame somebody else. Mies saattoi syyttää jotakin toista. No man can blame his wife. Ei yksikään mies voi syyttää vaimoaan. No man can blame his children. Ei yksikään mies voi syyttää lapsiaan. And no true man will blame his wife or his children. Eikä yksikään todellinen mies syytä vaimoaan eikä lapsiaan. He will take up his ministry to correct what is wrong. Hän tulee tarttumaan tehtäväänsä tehdäkseen, korjatakseen sen mikä on väärin. And here Jesus shows that if this decision is made, he is responsible for it. Ja tässä Jeesus osoittaa sen, että jos tämä päätös tehdään, hän on siitä vastuullinen. Now sometimes I do what my wife says. Joskus teen mitä minun vaimoni pyytää. Why? Because minkä tähden? She has a lot of common sense. She's siksi, very wise. Siksi, että hänellä on paljon tervettä maalaisjärkeä ja hän on hyvin viisas. And I'm sorry to say it, but she's more right than me, more often right than wrong. Ja mun täytyy myös sanoa, että hän on useammin oikeassa kuin minä. But even though I may do what she says, mutta vaikkakin saatan tehdä niin kuin hän sanoo, I know minä tiedän, that it is my decision, että se on kuitenkin kyseessä minun my päätökseni ja minun vastuuni. And I can never blame her for what goes wrong. Enkä minä voi koskaan syyttää häntä siitä, mikä menee väärin. A man is responsible. Mies on vastuussa. In chapter 8 Jesus says has no man condemned you to a woman. Luvussa 8 Jeesus sanoo naiselle, eikö kukaan ole tuominut sinua. He says I don't blame you, I don't condemn you. Ja Jeesus sanoo naiselle, en minä syytä sinua enkä tuomitse sinua. He forgives the woman, he does not blame her. Hän antaa anteeksi naiselle eikä syytä häntä. In chapter 4 he says believe me to the woman. Luvussa 4 hän sanoo naiselle, usko minua. He wants faith from the woman. Hän haluaa, että naisella olisi uskoa. That woman in chapter 4. Ja tämä nainen luvussa 4. Had been misused by men. Miehet olivat hyväksi käyttäneet häntä. She had been divorced 5 times. Hän oli eronnut 5 kertaa. She was just an object to the men. Hän oli vain kohde miehille. Her life had been made miserable by men. Miehet olivat tehneet hänen elämästään surkean. In chapter 19. Luvussa 19. He said, woman, why do you weep? Hän sanoi naiselle, miksi sinä itket? I think the tragedy of our society meidän yhteisömme tragedia has many causes. Sillä on monia syitä. But one of the causes of the tragedy of our society. Mutta yksi meidän yhteisömme tragedioista is the lack of strong men. On vahvojen miesten puute. I don't mean macho men. En tarkoita semmoisia makkomiehiä. I mean men who will take responsibility. Tarkoitan miehiä, jotka kantavat vastuunsa. Men who will take the blame. Miehet, jotka ottavat syyn niskoilleen. Men who will put things right. Miehet, jotka laittavat asiat kohdalleen ja kuntoon. Miehet, jotka rukoilevat. In 1 Timothy, ensimmäisessä Timoteus-kirjeessä, chapter 2, sen toisessa luvussa, Paul writes about Adam and Eve. Paavali kirjoittaa Aadamista ja Eevasta. And in that chapter he says one surprising thing. Ja tuossa luvussa hän sanoo yhden yllättävän asian. He says, I want all men everywhere to pray. Hän sanoo siinä, että minä haluan, että jokainen mies kaikkialla rukoilee nostaen pyhät kätensä. Now the Greek has two words for men. Kreikan kielessä on kaksi sanaa miehelle. Anthropos, which means men and women, it's just humanity. Joka tarkoittaa ihmistä yleensä. And the other word, ja toinen sana, that is used in Timothy, jota käytetään Timoteus-kirjeessä, is the word for the male. The man, joka tarkoittaa miespuolista miestä. And Paul says very clearly, ja Paavali sanoo hyvin selvästi, that the responsibility to pray, että vastuu rukouksesta, lies on the shoulders of the men. Se lepää miesten harteilla. Now in some churches you go to prayer meetings. Jossakin seurakunnissa kun menet rukouskokoukseen. I'm glad to see the ladies. Olen iloinen kun näen siellä naisia. But I am grieved when there are few men. Mutta itken, kun siellä on niin vähän miehiä. Before I came here on Wednesday, ennen kuin tulin tänne keskiviikkona, the Lord gave me a word. Herra antoi minulle sanan. It was a very surprising but obvious word. Se oli yllättävä, mutta ilmeinen sana. The word was this. Ja se sana oli tämä. The power of Satan is weak.
Saatanan voima on heikko. He is not strong. Hän ei ole voimakas. We can overcome him. Me voimme voittaa hänet. But we can only overcome him if we fight. Mutta voimme voittaa hänet vain kun jos taistelemme. If nobody fights him, jos kukaan ei taistele häntä vastaan, then he will overcome. Sitten hän voittaa. If we all sit down and do nothing, jos me kaikki vain istumme emmekä tee mitään, Satan will cause trouble in every situation he can put his hands. Saatana tulee aiheuttamaan ongelmia kaikissa tilanteissa, mihin hän kätensä laittaa. In the church, seurakunnassa, in society, yhteiskunnassa, in our families, meidän perheissä. The question is not whether we are strong enough to fight Satan. Kyse ei ole siitä, olemmeko riittävän vahvoja taistellaksemme saatanaa vastaan. The Bible says we are more than overcomers. We can fight him. Raamattu sanoo, että olemme enemmän kuin voittajia. Me voimme taistella. Not in our own strength. Ei omassa voimassamme. Only in the power of the Holy Spirit. Vaan ainoastaan Pyhän Hengen voimassa. But if we do not fight, mutta jos me emme taistele, he will have the victory. Hän tulee voittamaan. So here is Jesus in the Gospel of John raising up true manhood. Tässä siis Jeesus on nostamassa todellista miehuutta Johanneksen evankeliumissa. To take responsibility. Että miehet ottaisivat vastuun. And to blame no one. Ja ettei he syyttäisi ketään. The gospel in this respect of the man is not about blame. Tästä näkökulmasta evankeliumi ei ole, siinä ei ole syytöksestä kyse. God is a forgiving God. Jumala on anteeksi antava Jumala. It is whether we will come to him in the right way. Kyse on siitä, tulemmeko me hänen luokseen oikealla asenteella. The third thing in this chapter. Kolmas asia tässä luvussa. Is the water pots. On nämä vesiastiat. There are six water pots. Täällä on kuusi vesiastiaa. And we have already seen what these six water pots represent. Ja jo huomasimme minkä esikuvina nämä kuusi vesiastiaa ovat. They were not small water pots. Eivät ne olleet pieniä vesiastioita. It's difficult to calculate their volume. On vähän vaikea arvioida niiden tilavuutta. But they contained about 40, 50 or 60 liters. Mutta ne pitivät sisällään noin 40-60 litraa. Now this man is about 75 kilos. Tämä mies painaa noin 75 kiloa. Is that right? Fairly, bit no, less. Bit less. 72 kilos. 71 kilos. So he is a water pot containing 71 liters. Tämä on siis mies, joka pitää sisällään 71 litraa. Now there's some smaller people here. Täällä on pienempiä ihmisiä. Some of you about 50 liters. Jotkut teistä on 50 litrasia. You see, the water pots represent human beings. Vesiastiat kuvaavat ihmistä. The number six is the number of man. Numero kuusi on ihmisen luku. They represent the six encounters of John's gospel. Ne esittävät niitä kuutta kohtaamista Johanneksen evankeliumissa. So when you read this story of Cana in Galilee, kun luet tämän when you read the marriage of Cana. Joo, kun luet tästä näistä Kaanan häistä. You must not think of water pots. Ei sun nyt pidä ajatella niitä vesiastioita. You must think of six specific people attending the meeting. Sinun tulee ajatella kuutta erityistä ihmistä, jotka ovat läsnä kokouksessa. There they were, the six of them. Siellä he olivat, ne kuusi. Nicodemus on the front row. Nicodemus oli etupenkillä. The woman of Samaria next to him. Samarialainen nainen oli hänen vieressään. The lame man of chapter 5 next to her. Viidennen luvun rampa mies oli hänen vieressään. The adulteress next to him. Aviorikkoja nainen taas oli hänen vieressään. The blind man next to the adulteress. Ja sokea mies oli siinä aviorikkoja naisen vieressä. And lying down here in the corner is the dead body of Lazarus. Ja täällä kulmassa makaa Lasaruksen kuollut ruumis. Those are the six water pots of nämä John's gospel. Ovat ne kuusi vesiastiaa Johanneksen evankeliumissa. And by the way, a friend of mine once said. Ja muuten yksi ystäväni kerran sanoi. He once said, if I did not worship God, he said I'd worship the Bible. Hän sanoi, että jolle minä palvoisin Jumalaa, minä palvoisin Raamattua. Because the Bible is so beautiful. Sillä Raamattu on niin kaunis. It is so full of order and different ways in which it is like a weave that weaves together. Se on niin täynnä järjestystä ja se on niin kuin mitkä nämä nyt sitten onkaan, jotka on lomittain hienosti yhdessä. Now if you were in a meeting and you had those six people.
Jos olisit kokouksessa ja siellä olisi nämä kuusi ihmistä. What would you feel like? Miltä susta tuntuisi? You know, I go to Cyprus. Käyn Kyproksella aina and välillä. I got a friend in Cyprus. He's a very serious brother. Ja siellä on yksi ystävä, hän on oikein semmoinen vakava veli. And one day we were discussing raising the dead. Ja eräänä päivänä keskustelun aiheena oli kuolleiden herättäminen. And this very serious brother said to me. Ja tämä hyvin vakava veli sanoi minulle. He said, if a dead man came to me, I would pray for him. Ja hän sanoi, että jos kuollut mies tulisi minun luokseni, niin minä rukoilisin hänen puolestaan. I think if a dead man came to me, I'd run away. Minä puolestani, jos kuollut mies tulisi luokseni, juoksisin pois. But you see, there are these six people. No, mutta tässä on nämä kuusi ihmistä. Which is the worst case? Kuka niistä on vaikein tapaus? Would you like to pray for Nicodemus after the meeting? Haluaisitko rukoilla Nikodemuksen puolesta kokouksen jälkeen? Would you like to pray for the adulteress? Vai aviorikkoja naisen puolesta? What about the woman who's been divorced 5 times? Entäs rukoilisitko sen naisen puolesta, joka on eronnut 5 kertaa? Who's living in fornication? Joka elää haureudessa. Which one would you like to counsel? Kenen sieluhoitaja haluaisit olla? And the blind man, would you like to pray for him? Haluaisitko rukoilla sokean the miehen puolesta tai ramman miehen the puolesta? Dead man. Sen kuolleen miehen now you puolesta. See these six people. Nämä kuusi ihmistä. They show to us the states of human lives. He näyttävät ja osoittavat meille ihmissielun tilan. Nicodemus was blind. Nikodemus oli sokea. Nicodemus was dead. Nikodemus oli kuollut. They were all dead. He kaikki olivat kuolleita. Every human being is blind and dead. Jokainen ihminen on sokea ja kuollut. We cannot walk with God. Emme voi kävellä Jumalan kanssa. We have committed spiritual adultery. Me olemme tehneet hengellisen aviorikoksen. We have worshipped money. Me olemme palvoneet rahaa. We have loved money more than Jesus. Me olemme rakastaneet rahaa enemmän kuin Jeesusta. We have loved even cars and houses more than Jesus. Me olemme rakastaneet autoja ja taloja enemmän kuin Jeesusta. The human race has committed spiritual adultery. Ihmisrotu on tehnyt hengellisen aviorikoksen. And all these six people, ja nämä kaikki kuusi ihmistä, aspects of the human condition. He näyttävät näkökulmia ihmissielun tilasta. Here they are. Ja tässä ne ovat. The next thing that I read here, seuraava asia, jonka täältä luen, is about the water. On vesi. The water and the wine. Vesi ja viini. Now you notice that it says in verse 3. Huomaat, että jakeessa 3 sanotaan. That they ran out of wine. Viini loppui heiltä. The wine finished. Viini on loppu. You know, God has to make sure that the wine runs out of your life at some point. Jumalan täytyy tehdä se selväksi tilanne, että sinun elämästäsi viini loppuu jossakin tilanteessa. It's often at that moment when the wine runs out. Usein siinä tilanteessa, kun viini loppuu. That we turn to God. Silloin me käännymme Jumalan puoleen. What is the wine? Mistä tässä viinissä on well, kyse? Well, of course it can represent the pleasures of sin. It can represent that. Tietenkin se voi myöskin esittää näitä synnin mielitekoja. But it represents nautintoja. Much more than that. Mutta se osoittaa paljon muutakin kuin tätä. It represents all the pleasures of this world. Se esittää ja on esikuva kaikista maailman näistä mielihyvistä. You know, imagine that you became the richest person in the world tonight. Kuvittele, että tänä iltana sinusta tulisi maailman rikkain ihminen. You could have a house anywhere in the world. Voisit ostaa talon mistä tahansa maailmassa. You could live in the most beautiful location. Voisit asua kaikista ihanimmassa paikassa. You could have anything you wanted. Voisit saada kaikkea, mitä ikinä haluaisit. Any food, any drink. Mitä tahansa ruokaa tai juomaa. Anything you wanted in this world you could have. Mitä tahansa tästä maailmasta haluaisit, sinä saisit sen. But it would not be enough. Mutta ei se riittäisi. It would not be enough. Se vaan ei riittäisi. And when you see people who have everything, ja kun sinä näet ihmisiä, joilla on kaikkea, you realize that it's not enough. Sinä huomaat, että se ei riitä. There is a lie in our society. Meidän yhteiskunnassamme on valhe. That more money will make you happy. Ja se valhe on se, että enemmän rahaa tekisi ihmisen onnelliseksi. Our society is built on that lie. Meidän yhteiskuntamme rakentuu tälle valheelle. People believe if they become famous, they will be happy. Ihmiset uskovat, että jos heistä tulisi kuuluisia, heistä tulisi onnellisia. It's a lie. Se myös on valhe. Remember there was a famous author, British author.
Oli eräs kuuluisa brittikirjailija. His name is Frederick Forsyth. Frederick Forsyth. He wrote novels and hän kirjoitti novelleja. And somebody once asked him, how did it feel to be so successful? Ja joku kerran kysyi häneltä, miltä tuntuu olla niin menestyksekäs. He said, when you get to the top. Hän sanoi, että kun pääsee sinne huipulle. There's nothing there. Ei siellä ole yhtään mitään. It's empty. Tyhjää. When you get all the riches you want, there's nothing there. Kun sinä saat kaikki rikkaudet mitä on, how, ei ole mitään siellä. How will you fill your days? Miten sinä täytät päiväsi? What will you do with your time? Mitä sinä teet aikasi kanssa? You see all the pleasures of this life. Huomaat kaikki tämän elämän mielihyvät. And I mean all the pleasures of this life. Kaikki tämän elämän nautinnot. A happy marriage. Onnellinen avioliitto. Wonderful children. Mahtavat lapset. Good health. Hyvä terveys. All these things are not enough to give the heart the joy we long for. Mikään näistä ei ole riittävästi, että antaisi sydämeen sen tilan rakkauden, mitä me kaipaamme. There must be something more. Täytyy olla jotakin muuta. And everybody at some point says there must be something more than this. Ja jokainen jossakin elämänsä kohdassa sanoo, että täytyy olla jotakin muuta kuin tämä. And it's at that point that we turn to Jesus. Ja tuossa tilassa me käännymme Jeesuksen puoleen. And the mother of Jesus tells the servants. Ja Jeesuksen äiti sanoo palvelijoille. Whatever he says to you. Mitä tahansa hän sanoo teille. Do it. Tehkää se. I think there is no better advice in the Bible. En usko, että tämän parempaa neuvoa Raamatusta voi löytyä. Whatever Jesus says to you, do it. Mitä tahansa Jeesus sanoo, tee se. That's a shocking word. Se on shokeeraava sana. Because it means, sillä se tarkoittaa, that you must obey him. Että sinun tulee totella häntä. Now we live in days when people exalt worship. Me elämme sellaisessa ajassa, kun ihmiset korottavat ylistystä, palvontaa. I love to worship God. Minä rakastan ylistää ja palvoa Jumalaa. I love to sing to God. Rakastan laulaa Herralle, Jumalalle. But you could sing to God a thousand years. Mutta voit laulaa Jumalalle 1000 vuotta. And never obey him. Ja olla kuitenkin aina tottelematta häntä. You must do what he says. Sinun tulee tehdä se mitä hän sanoo. And God will tell you what to do. Ja Jumala tulee sanomaan sinulle mitä sinun tulee tehdä. And then you must do it. Ja sitten sinun tulee tehdä se. And so there were these water pots. Ja niin tässä ovat nämä vesiastiat. And Jesus said, fill these 6 water pots with water. Ja Jeesus sanoi, täyttäkää nämä 6 vesiastiaa vedellä. What was the problem of Nicodemus? Mikä oli Nikodemuksen and ongelma? So on all these 6. Ja niin edelleen, niiden kaikkien 6 ongelma. Empty, spiritual emptiness. Se oli hengellinen tyhjyys. What is your deepest problem? Mikä on sinun syvin ongelmasi? That there is an emptiness in your life. Se, että sinun elämässäsi on tyhjyys. And Jesus said, fill the water pots. Ja Jeesus sanoi, täyttäkää vesiastiat with water. Vedellä. This is the second time we meet the theme of water in John's gospel. Tämä on toinen kerta kun löydämme tämän veden teeman Johanneksen evankeliumista. First time is in chapter 1 when John the Baptist was baptizing with water. Ensimmäinen teema on siinä ensimmäisessä luvussa kun Johannes kastaja kastaa vedellä. Here we meet filling the water pots with water. Ja täällä huomaamme kuinka vedellä täytetään vesiastiat. Chapter 4 Jesus speaks of living water. Ja luvussa 4 Jeesus puhuu elävistä vesistä. Chapter 7 Jesus says, if any man thirst, let him come to me and drink. Ja luvussa 7 Jeesus sanoi, jos kenelläkään on jano, tulkoon luokseni ja juokoon. In chapter 9 he sends a man to the pool of Siloam to wash in water. Ja luvussa 9 hän lähettää miehen Siloan lammikolle pesäytymään. In chapter 13 he washes the disciples' feet with water. Ja luvussa 13 hän pesee opetuslasten jalat vedellä. Water is a picture of the Holy Spirit. Vesi on Pyhän Hengen esikuva. And the Holy Spirit at the most simple understanding is the presence of God. Ja Pyhä Henki kaiken yksinkertaisimmillaan on Jumalan läsnäolon kuva. Jesus said, fill these 6 water pots. Jeesus sanoi täytä nämä kaikki täyttäkää nämä 6 vesiastiaa. With the presence of God. Jumalan läsnäololla.
And that is God's plan. Fill us with ja tämä on Jumalan suunnitelma täyttää meidät läsnäolollaan. When we come to him in salvation, kun tulemme hänen luokseen pelastuksessa, we open our hearts to the Lord Jesus Christ. Me avaamme sydämemme Jeesukselle Kristukselle. And the Holy Spirit comes into our lives in a measure. Ja Pyhä Henki tulee mitan mukaan meidän elämäämme. And then the Lord teaches us more and more until we understand he wants to fill us with the Holy ja Spirit. Ja sitten hän Herra Jeesus opettaa meitä enemmän ja enemmän, että me ymmärtäisimme, että hän haluaa täyttää meidät Pyhällä Hengellä. And it is a key plan of God to fill us with the Holy Spirit. Ja tämä on Jumalan avainsuunnitelma, että hän täyttää meidät Pyhällä Hengellä. And they filled them up to the brim. Ja niin he täyttivät nämä astiat ääriään myöten. They poured water into these water pots. He vuodattivat vettä näihin vesiastioihin. And God wants you to drink of his presence tonight. Ja Jumala haluaa, että sinä juot hänen läsnäolostaan tänä iltana. Now, but the condition for him filling you tonight is simply obedience. Se olosuhde, jossa hän voi täyttää sinua tänään, on yksinkertaisesti totteleminen. If there's something in your life that you won't give to him. Jos jotakin on elämässäsi, mitä et halua antaa if hänelle. If he tells you to stop something. Jos hän sanoo sinulle, että lopeta joku asia tai tuhoa jotakin elämästäsi, kunnes sinä teet tämän, hän ei voi täyttää sinua. Meidän tulee totella häntä. Mutta kun me tottelemme häntä, hän täyttää meidät vedellä. Hän täyttää meidät Pyhällä Hengellä. But then comes a surprise. No sitten tulee yllätys. Because they draw out the water. Koska he ottivat sitä vettä. And they take it to the governor of the feast, the master of the feast. Ja he vievät hänet sinne edeskäyvälle. They give him a cup of this water, which is turned to wine. Ja antavat hänelle tätä vettä, joka on muuttunut viiniksi. The man tastes the wine. Ja tämä mies maistaa and viiniä. And immediately he says, "This is the best wine." Ja heti hän sanoo, tämä on parasta viiniä. And somehow the water turns to wine. Ja jotenkin tapahtuu, että vesi muuttuu viiniksi. But wine is not a picture of the Holy Spirit. Mutta ei viini ole Pyhän Hengen kuva. Wine is a picture of the character of Christ. Viini on Kristuksen luonnon kuva. And here we have another lesson. Ja tässä meillä on toinen oppitunti. The water was turned to wine. Oppitunti on se, että vesi muuttui viiniksi. Now, if I could turn water to wine tonight. Jos minä voisin muuttaa veden viiniksi tänä iltana. If I had a machine. Jos minulla olisi joku kone. That just you poured water in and at the bottom was a tap and wine came out. Ja sä kaatasit sinne vettä ja sitten olisi pohjalla hana ja se olisi muuttunut viiniksi. And if it was the best wine. Ja jos olisi kyseessä paras viini. I would overnight be the richest man in the world. Minä olisin yhdessä yössä rikkain mies maailmassa. Would you agree with me? Ootko samaa mieltä? I would be the richest man in the world. Mä olisin rikkain mies maailmassa. Give me all the water. Anna mulle vesi. And I pour in and it out comes the wine. Ja minä kaadan sitä siihen koneeseen ja viiniä virtaa. Now there is a machine that does this. On olemassa kone, joka tekee tätä. It doesn't work in Finland. Se ei toimi Suomessa. I'm so sorry about that. Olen hyvin pahoillani tästä. It only works in hot countries. Se tekee työtä, toimii vaan tuolla lämpimissä maissa. I can sell you this machine. Voin myydä teille tämän koneen. Do you believe me? I can sell you this machine. Uskotko, että voin myydä tällaisen koneen teille? And if you build a glass house, it will work. Ja jos rakennat kasvihuoneen, niin se tulee toimimaan. Do you believe I can sell you that machine? Uskotko, että voin myydä sulle tämmöisen koneen? Well, how much money would you give me for that machine? Paljonko antaisit rahaa tämmöisestä koneesta? Can I have any bids tonight? Onko mitään lupauksia? Well, the machine is of course a vine. Joo, tämä kone on tietysti viinipuu. It's God who made the machine. Jumala teki tämän koneen. The vine sucks up water. Viinipuu imee vettä. It flows through the branches. Ja niin se virtaa sinne oksiin. And grapes appear. Ja sinne tulee viinirypäleitä. Now you may never have seen grapes. Ehkä et ole koskaan nähnyt viinirypäleitä. Growing on a vine. Jotka kasvavat viinipuussa. I realize in Finland nothing grows much. Olen ymmärtänyt, että Suomessa ei mikään kasva. You have a growing season of about 2 weeks in August. Teillä on elokuussa kahden viikon kasvujakso. But if you go to I've just been to the south of France last week. Mut mä olin just viime viikolla Etelä-Ranskassa. The fields are full of vines. Ja pellot ovat täynnä viinipuita. Turning the water into wine. Ja ne muuttavat veden viiniksi.
And why is this? Why is this so wonderful? No, miksi tämä on niin ihmeellistä? Because you see, this chapter teaches us that God gives us the Holy Spirit. Tämä luku opettaa meille sen, että Jumala antaa meille Pyhän Hengen. And you are to be a vine. Ja sinun tulee olla viinipuu. Now in chapter 15 of John's Gospel. No, luvussa 15 Johanneksen evankeliumissa. Jesus says, "I am the vine." Jeesus sanoi, että minä olen viinipuu. You are the branches. Te olette oksat. He says, if you abide in me, jos te pysytte, hän sanoi, että jos te pysytte minussa, then the Holy Spirit's presence, siinä Pyhän Hengen läsnäolossa, will flow through you, se Pyhän Hengen läsnäolo virtaa teidän kauttanne ja tuottaa of Jesus. Kristuksen luonteen laatua.